Aloitettaisiin tästä tämä aamu niin tämmöisellä legendaarisella suomalaisella. Sanoin jo, että legendaarinen suomalainen rockikitaristi Andy McCoy. Andy McCoy on taas sehän on ollut otsikossa nyt, mutta mennään nyt hänen. Elikkä elokuun levy ja Andy McCoy ja levyn nimi on Jukebox Junkie. Osittain omaa tuotantoa, mutta myös osittain niin sanottua cover-meininkiä. Ja loppupeleissään Andy McCoy on huippukitaristi, sitähän ei pääse yli eikä ympäri. Ja tää Jukebox Junkie on tosiaan erittäin sanottako hyvä levy siinä mielessä, että edellinen levy oli aivan uskomaton huippu, että jos kaikki miettii, että no joo, onhan se semmonen vähän omalaatuisessa persona, että äijänähän se tosiaan, että ei sen välttämättä niinku ihan täysin niinku aina niinku sen jutut niin vie paikkansa ja se legendaarinen persona, mutta kitaran soittajana se on aivan uskomaton. Ja sit niinku livenä nähnyt sen ja ollut herran keikolla, niin siis aivan uskomattoman hyvä. Ja siis ei tääkään tää Jukebox Junkie niinku itsekin todennut aika monessakin jutussa, että jos hän tekee levyä, niin se täytyy olla korkealaatuinen, eikä hän ei tee mitään niin sanottua paskaa. Niin kyllä tää Jukebox Junkie niin rockilevynä niin on taas ihan oma huippuluokkansa. Siinä on se Andy McCoyn kitaran soiton kädenjälki, niin se näkyy niin kuin aivan selvästi. Ja sitten nuo biisit, mitä se on valinnut, nuo coverit, niin niissäkin on semmonen meininki, että sen tietää, että tämä nyt on, että se niin kuin, ne sopii sille. Mutta joo, kaiken kaikkiaan niin biisineen ja kaikkineen niin ihan hyvä levy. Eikä mikään tosi pitkäkään ole siinä mielessä, että ja niin kuin aika monessa ulkomaalaisessa kansainvälisessä tämmöisessä niin sanottu rockipiirin arvostelussa niin tosi hyvän arvosanan saanut. Noin valikot, noin biisit, niin itse asiassa niin ne on erittäin hyviä, esimerkiksi Motorbike ja nämä, niin esimerkiksi I Can Roll tai sitten Take I'm Yours tai Miss Tennessee, Hot Night in Texas tai sitten Shoutful and Love, Solo in Soho, Back to Wall, Motor Peak Biking. Siis nämä biisit on huippuhyviä. China Girl, Funnel of Love. Kaikki on niinku semmoista kamaa, että kyllä tätä passaa niinku. Mulla ihan täysin niinku tätä kyseiset biisit niin löy mun varastosta, että mitä kenenkä biisiä nämä on, mutta siis semmoisia jo ainutlaatuisia kappaleitahan nämä on.
No sitten niinku Tooch and the Mare Talesia on ilmeisesti coveroinut, ja sitten on David Bowie ja Inky Poppia, Panda Jacksonia. Mut joka tapauksessa niinku biisit on Don Williamsia ynnä muuta. Mut siis tota loppupeleissä niin tämä Jukebox Junkie niin on todella laadukas levy. Se on 3/5, ottakaa seurantaa siis.